Ja tervetuloa taas tän City Skylinesin parin eka kertaa Snowfall maailmassa. Tää on tosiaan tää mun maailman esittelyvideo. Tämä nopea, sitä kaivattiin siellä Ebin laivavideossa. Joo. Tää tämmönen pikainen 5-10 minuutin läjänderi tähän näin, niin katsotaan mitä mä sanon aikaan täällä. Ja tosiaan tästä maailmasta ei tule tän enempää videoita, koska ei siinä ole mitään järkeä täällä niin kesken kaiken lähteä tästä tekemään videoa, mutta sitten siinä, jos ikinä saadaan sitä season 3 tulille, niin siinä sitten ruvetaan tekemään Snowfall-maailmaa. Mutta joo, ei mitään pidemmittä puhetta, lähdetään purkaan tätä maailmaa. Tosiaan täällä on meillä Gargohubi, mistä menee sitten tavaraa ulos ulkomaailmaan ja saadaan sitten sitä kautta rahaa lisää. Sitten täällä on meidän ihana roska, rööri. Tää on vähän vaiheessa vielä. Tässä pitäisi tehdä vähän lisää noita reittejä tonne mestoille. Ja täällä on myös meidän Green Energy Power Plantit, eli aurinkopaneeli farmit. Löytyy täältä näin 4 kappaletta. Ne ei kyllä ole ainoat sähkötuotot, mitä meillä löytyy täältä, koska täällä on myös tämmönen pikku farmi, tuulivoimaa, vesivoimaa ja aurinkovoimaa. Näähän toimii kaikki 3 periaatteella. Kyllä vaan. Tossa on pikkuset aurinkopaneelit, sit on toi tuuliturbiin tossa noin. Tai mikä toi on tommonen juttu. Ja sitten on tuolla sitten vielä ton virtauksen mukana liikkuvat systeemit noissa noin, mitkä sitten tuottaa veden virtauksen avulla sähköä meille. Erittäin mahtavaa, eikö olekin? Kyllä vaan! Joo, mutta nytten vähän esittelyä. Joo, tästä mä aloitin. Tää on ihan ensimmäisiä mestoja, mitä rakentelin tänne näin. Tää pitäisi pistää matalaksi ihan kokonaan ja rakentaa uusiksi tää koko pläjäys tästä näin. Se pitäisi laajentaa silleen, että siinä hyötykäytettäisiin kokonaan tää alue tästä näin. Saisi vähän paremman siitä. Joo, ja sit siitä lähdettiin laintaan tänne päin. Tässä oli alkuun industriaa tommoset ihan normaali, mutta nyt siinä on pelkkää office kokonaan. On siellä vähän kauppojakin, mutta office löytyy aika saatanasti. Tarkoitus olisi, että nämä officet siirrettäis tänne saarelle jotenkin. Jotenkin noin tosta noin tonne vaan. Silleen ettei tuu ihan hirveet penalti. Ne olisi aika mukavasti sitten siellä, niin ja saataisiin tohon noin jotain mahtavaa tehtyä. Tai jotain, mä tiedän. Toki on vähän tommonen clusterfuck tämmöistä tässä näin, niin ahistaa. Sitten täältä löytyy pikkusen farmiteollisuutta. Ihan vähän vaan. Siellä on näköjään office jostain helvetin syystä. Ne pitäisi ottaa melkein pois siitä. Otetaan ne pois. Koska en mä tiedä miksi se siellä on. Sinne lähti. Joo, sitten löytyy vähän asuintaloja ja vähän kauppaa niille. Ja tää on ihan oma distrikti tässä näin. Sieltä löytyy poliisista tommonen schools out hässäkkä. Elikkä ihmiset menevät mieluummin töihin kuin kouluun. Mulla on semmonen ajatus siinä, että jos mä pistän tohon distriktiin noin just ton schools out jutun, niin sitten menee näihin duuniin. Eikä se sitten oo niinku overeducated porukkaa näissä duunissa, mutta hyvin se sit toimi. Kaikissa on niinku highly educated porukkaa. En sit tiedä. Mutta joo, niin sit tässä on tämmönen hieno mekaniikka tässä Snowfall. Sitten tulee teille lunta, jäätä ja kaikkea paskaa. Ja pitää sitten olla toi tiekunnossa pito kunnossa. Siellä menee jossain menee lumiaurat. No tuolla menee. Missä on? Tossa. Snowplow. Mr. Plow. That's my name. Mr. Plow. Blah, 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 blah. Vai miten se meni siinä Simpsonissa?
Jep. Sitten oli Plowking. Niillä oli hirveä taistelu siellä. Tälleen. Tosiaan, tässä pitää tehdä tota lämminvesiputket ja kaikki. Muuten tulee surullista porukkaa tänne näin. Sillain. Joo, sitten löytyy tämmönen pikkuinen kaupunki tästä. Täällä on vähän tämmöstä isompaa taloa. Pilvenpiirtäjä löytyy niin helvetin paljon. Tässä on kolme eri districtia. On tommonen ihan normaali. Tässä on tää ihan normi. No ei se nyt ihan normi ole, mutta siis tommonen all around kaikki menee. Ja sit tässä on tota tommonen pikkunen pläjäys turismi districtia. Ja sit on tommonen, mikä tää on? Laser mesta. Pitäis kun pistää toi Space Elevator, mutta ton toisen. Toi turismi. Miksi muuten ei se on tossa? Pistää se ton turismi hässäkään. Koska sehän niinku on turisti rysä. Joo, pistän sinne nimellä. Siinä on vieressä muuten tommonen Ice Hockey Arena. Ja toi näyttää erittäin jännältä tuolta niinku toi korkeat ei saita. Okei. Joo, sitten on mun international lentokenttä. Sieltä tulee paljon passengeria. Nolla tullut viime viikon, se jees. Sitten on 1000 hotellia sen vieressä. Siellä on niinku jokaiselle jäbälle, joka tänne tulee tänne kaupunkiin, niin oma hotelli. Voisi siellä oleskella ihan missä haluu. Näitä löytyy. Sitten tossa on tommonen helvetin iso Transport Tower. Ja sitten tossa on Colossal Orderin toimisto. Tommonen ihan perus. Mikä tehtiin siinä toisessakin maailmassa. Sitten täällä on joku tämmönen Servicing Services Offices. Joo. Sitten löytyy akvaario, Snowcastle Restaurantti, sitten jotain eurooppalaisia taloja tossa noin. Yes. Semmottis. Tuo me tosiaan käytiin jo. Sitten on tää erittäin helvetin siisti mesta. Mä oon erittäin tyytyväinen tähän näin. Tää mesta toimii. Tässä on tää nimi on Eurogrounds. Tässä on eurooppalainen style valittuna tonne noin, niin tänne tulee näitä eurooppalaisia taloja. Nää on erittäin mageita. Meitsi tykkää näistä. Ja tää liikenne toimii täällä helvetin hyvin. Ja kun tossa on noin, mitkä nää? Rinkulat. Kehät. Mä tein silleen, että jokaisella kehällä on oma tommonen sporalinja. Ja sitten siinä niinku menee pari sporaa tolleen. Niinku tossa menee yksi linja. Jotenkin tälleen näin. Sitten menee toinen linja tässä näin. Jotenkin näin. Pitäis vielä joku kolmas linja tehdä tonne noin. Tänne pitäis tonne pari tommos linjaa, mitkä menee sitten hakemaan noin tuolta noin. Tosiaan toi toimii ihan helvetin hyvin toi liikenne tuolla noin. Siinä on helkutin helppo tehdä. Tossa muuten puuttuu. Tossa on vääränlainen tie. Eikö ookki? Oh, pistetään siihen tommonen. Noin. Yes. Very cool. Joo. Sehän voi olla, että koska täällä on näitä eurooppalaisia taloja, niin näistä tullut sen hirveet pilvenpiirteet, niin sen takia tänne tuota liikennetkään niin paljon. Että sekin voi vaikuttaa tuon liikenteeseen vähän se. Mut joo, ei tätä ihmeellisempi ole. Täällä on vielä vähän tuommoista geotermaali heating planttia ja sitten vähän tuommoista polttomestaa ja pari tuommoista landfillia, mitkä pitäisi siirtää tänne kaikki noin. Ja sit löytyy tosta noin boiler stationeit. Yksi kappale ja gemmottis. Joo. Ei tätä ihmeellisempi oo. Tätä mä oon rakennellut tossa kaikessa rauhassa ja katsellut striimiä samalla ja
kaiken näköistä muuta mukavaa. Tätä olisi tarkoitus jotenkin yrittää saada laajennetulta saarta sille, että saisi nämä loputkin kehät tuosta valmiiksi, mutta se on osoittautunut aika vaikeaksi, koska tämä on niin matala, tämä saari. Jos mä lähden tätä ulospäin päivittelemään, tai siis niin kuin laajentaa, sitten hyökkään vedet päälle, ja täällä on sitten erittäin huonot oltavat sen jälkeen. Pitäisi eka tehdä joku hirveä valli tähän näin. No itse asiassa se kyllä onnistuisi. Sä tekis sen vallin tohon noin tolla maanmonkkaustyökalulla. Sitten lähtis laajentaa tota eteenpäin. Joo, se kyllä pitää tehdä jossain vaiheessa, koettaa. Ja sit tosiaan toi se laivavideo, niin se mä tein sen tässä kohtaa. Heitin tohon vaan tota maata ja sitten ne vaan meni siitä. Ne vaan meni siitä, sattana. Niitä ei paljon kiinnostunut semmonen pikkuinen maamassa siinä välissä. Joo, mut ei siinä mitään. Mä tästä pistän tän purkkiin tän videon ja uploadan tän nettiin ja julkaisen sen jossain vaiheessa ja rupeen ihmettelemään, mitä mä teen tänne näin sitten seuraavaksi. Jeps. Mietin, että varmaan pitäisi ottaa joku modi tosiaan, millä saa ton nää täydet alueet otettua käyttöön. Tai se koko alue otettua käyttöön. Niin ei tule tommosia hirveet rajoitteet. Kun mä haluaisin tosiaan tässä nää pari, tän saaren haluaisin tässä kokonaan käyttöön ja sitten ehkä tän tästä näin. Ja toi vähän häiritsen, etten saa tota tosta noin. Olisi mukava sinne rakennella. Sitten täällä on tommonen ihme hiton rauniomesta tuolla noin. Sillä ei oo niinku mitään funktio, mut siellä vaan on semmosia. Ne voi pystyä poistaa siitä niin ja tolleen. Mut joo, ei mitään. Se oli Snowfall maailma, mikä mulla on tällä hetkellä rakenteella ja silleen niin. Ja tästä tosiaan ei tuu sit enempää video kun tämä näin. Tehdään sitten joskus tosiaan sitä Snowfall-maailmaa ihan oma ihana pelailu tolleen. Mut joo, ei mitään. Kiitos kun olitte taas mukana ja nähdään taas seuraavissa videoissa tollain. Alright. Moro moro. Ja tollaan. Moro.